Ja tämän video aiheena, vaikka taustalta näkyykin, että uudet valot on jo osittain paikallaan, niin on valojen asennus. Ja minä tämän tosiaan muutama päivä sitten aloittelin tämän valojen asentamisen ja katsotaan tähän alkuun pikku video, tämmöinen nopeutettu video siitä, että miten se tähän asti on mennyt ja ei muuta. Joo, ei oo mikään lämmin ilmoitus täällä enää. Mutta tuosta täytyy sanoa, että olipa Fiatin insinööri kuitenkin tuon tehnyt, että tuolla on ihan kerereijalliset lampun kiinnityspaikat. Ja sillä lailla ei paharasti olla sitä. Mutta se vaan, että täällä on yllättävän kylmä. Joo, eri reikäkoko tietenkin. Eli pystyykö tämä fiksaamaan? Orakonnella reikää johonkin. Tämä nyt suunnilleen mennään. Ja näissä valoissahan nyt sitten, kun nämä on tämmösiä ledejä, niin näissä pitää tietää, että kumpi on plussa ja kumpi on miinus. Käytetään noita työvaloja päälle, mä mittaan, että kumpi on kumpi. Rikka jata. Näin. Niin siellä on nyt meillä työvaloja. Nyt liitetään vielä johon sitten, mutta ensin pitää varmaan. Ja sitten käydään tekemään sen isontaan se reikä tuo, että sen saa tuon lampun paikalle. Stay bad, stay mad, shit by my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's name, call it shoppers. Sick of hearing that people play, but they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes, it makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Tämähän voi opetella täältä irti. Näin. Yllätä. Ja mulla on tämmösiä. Ja näitten ideahan on se, että nämä vaan pukataan tänne. Toinen johto sinne kaveriksi. Ja sitten vaan lämmitettää, niin se kolmannen kiinni. Ja katsotaanpa onnistuuko. Ei rämmistä miten I'm back.
No niin, eli tähän asti päästiin. Ja tässä nyt kävi sitten semmonen homma, että nuo valot otin pois, nuo vanhat, ne sytty, pistiin uudet valot. Ja johot tosiaan mittasi, että ne on niinku oikeepäin johot. Niin eipä syttynytkään. Niin sitten nyt alkaa tutkia tuo loppu sähköhomma, että mikä ihme tuolla on. Mä tiedän, että siinä on katkaisi, jos on vikkaa, ja sen sähkön syöttö on laitettu vähän miten sattuu. Niin aletaanpa penkoa, että mille se oikein näyttääkään. Me tuossa vähän kuutiotti, niin tuonne olisi tarkoitus laittaa se. En tiedä, kuinka hyvin se tästä näkyy. Mulla on semmonen. Tämmönen sulakirasia, ja kun tässä ei ole sulakkeita, kun tommoset vähän höpöhöpön näköiset, niin mä ajattelin, että laitetaan tänne uusi sulakirasia kokonaan. Mutta yllättäen tietenkin jotakin osia jää pois matkasta, niin mulla ei ollut oikeita muttereita mukana. Tai oli, tai emme tiedä mihin ne joutu. Minun mielestäni tänne toi, niin pannaan se tänne näin. Mutteroimaan tämä kiinni. Tuotan vielä, että pitäisikö se laittaa tuohon. Vähän tänne mäksi. Tuossa olisi parempi paikka. Eli se olisi siinä, sitten parataan tuohon. Reikä tuohon noin. Näkyykö se täällä? Vähän tosta lubrikanttia. Noin. Ja sitten ei mitään muuta kuin pannaan sulakerrasia paikalle. Ja nyt sinne hoi koko ajan en tiedä. Tuntuuko se vaan kivaa. Ja jäi vähän vinno, mutta ei kerrota kellekin. Noin, ja nyt me tarvitaan tähän 12 voltin syöttöjä. Ja vetään nämä vanhat kötöistykset voittu. Joo, eli mulla on tämmöstä 6-4 johtoa. Ja tästä tehdään tämä Miron syöttöjohto tuohon. Kun jos tuohon laittaa vaikka tuo lyhyt veto, jos siihen laittaa vaikka useampi 20 tai 15 amperin syöttöllä lisävaloilla, niin syöttökaapeli saa olla tätä. Mutta sitten kastanpa tämä toinen pää ensiksi ja katsotaan sitten minkä mittainen tuolla on tarkoittaa. Uin. Ja tuosta poikki. Näin. Nyt täällä on niinku uusi syöttö sitten. Joo, eli se olisi nyt siellä. Ja katsotaanpa
Enpä näytän teille lähempääkin. Eli tuolla olisi nyt tuo akun alapää kiinni. Ja täällä olisi sitten tämä. Ja tästä sitten lähtee syötöt sille, että näihin kun pannaan sulake välle, niin saa nuista syötöt. Ja tota... Eikä siinä oikeastaan muuta oo. Kun tuota aletaan katsoa tuon sisältä ne katkaisijat seuraavaksi. Ja nämä johot tosiaan, niin mä en vielä oikein tiedä, että haluanko mä näitä käyttää vaiko enkä. Miten täällä voi olla 1 voltti? Eli tuonne tulee sähkö edelleen. Mistähän vitusta se tulee? Tulee tuosta vihreästä johosta. Mikä tuo vihreä johto on? Ja mikä tuo keltainen johto on tuolla? 0, 0, 0. Tuonne tulee 12 volttia. Jaha. Helvetin hyviä kysymyksiä. Olisiko lisää kysymyksiä? Ja mikä tämä on? Eli nyt taitaa käydä niin, että me joudutaan lähteä niitä johtojen perässä lähteä etsiä, että mihin vittuun nämä johot menneet. Nämä 2 johtoa. Täältä näin. Ja menee tuolle puolelle. Menee tästä. Ja menee tänne sisälle. Kojelauvan sisälle tuosta. Ja milläs helvetillä me nyt saadaan selville, että mikä näistä nyt on mikäkin. Teoriassa se pitäisi olla näistä johoista joku. Jos me tämä otan täältä ekaa. Eli tämä on tämmönen. Vaihtaa noihin ensin ihan uudet katkaisijat ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja sitten vaihdetaan vielä tämä 3. Tää on jotenkin kummallinen kasku. Eli. Täällä oli musta. Ja punainen. No niin, on viilty se uue katkaisijat. No, nyt vaan pitäisi katsoa, että syttykö mikään lamppu missä. Kato, etuvalot sytty. Takavalot ei syty. Joo. Tässä on ainakin 1 huono puoli tässä hommassa nyt, niin tämä ei mene virtalukon kautta nämä vitun valot.
Ja mitähän helvettiä varten se tämä on? Tosta poikki. Tuosta. Tosta. Kun mietit, kumpi se muuten näistä on. Oletan, että se on tämä. Tämä on muuten punainen spi. Ja pannaanpa tämä tänne. Ykkös lähtöön noin. Ja nyt pannaan tuonne nallipaikalle. Pannaan 10 amppeja sinne ja katsotaan miten käy. Yes. Ei syty. Ei syty. Eli se ei oo ilmeisesti se. Niin sitten se voisi ehkä olla tämä toinen. Satana, kun on kuuma. Ei palaa, ei. Mitä vittua? No pallaan nyt tuolta. No ei. Täältä sä ihmetyttääkö täällä paloja mulla valo? Siis ne vanhat valot. Ja mä en tehnyt mitään muuta kuin... En tiedä. Mielenkiintoista. Helvetin mielenkiintoista. Ja johottasin kaikki uusiksi. Jos mulla olisi aikaa johottaa, niin vaikka kaikki uusiksi.
No niin. Nyt löytyy sulakke pohja, vittu niin. Saatana hapea, että sieltä. Jes. Joo, ei se vika tarvii iso olla, kun se joskus etityttää. Niin taas videon kommentoijalle kiitokset. Mä muistin, mitä sä sanoit siitä, että ne sulakepohjat on joskus semmosia, että se hänen hapettuu niin pahasti, että siitä ei mene niin läpi. Ja siitä se oli kiinni. Takavalojen takia niin tuossa tappelin, niin en tiedä kauanko, mutta kauan. Varmaan 1,5 tuntia. Ennen kuin hoksasin ja muistin sen viestin, että katohan se sulakkeen se. Mutta ei oikeastaan muuta. Me alan siisti nuot tuolta ylältä. No, pistän teippanne kiinni, laitan paikalle sään vähän ja aletaan sitten vaihtaa etuvalot vielä. Joo, eli tämän päivän hommat oli näin, että laitettiin sulakerrasiin ja vaihdettiin katkaisijat tuonne sisälle. Ja me vielä katsoa täältä. Niin, nyt toimii etuvalot. Näin. Ja takavalot näin. Mutta eihän koskaan kaikki voi mennä putkeen. Sehän olisikin ennenkuulumatonta. Etuvalojen suuntaushan on päin helvettiä. Mutta se johtuu, kun tuolla lampun takana on noin pitkä se liiti, mikä lähtee sitä lampun takkaan. Niin mun pitää laittaa jatkaa tuota pulttia ja tehdä semmonen, että minä saan sen pystympään. Tuostakin pultista ehkä, mutta kun mulla ei toista mutteria siihen, niin se ei onnistu. Niin se olisi sitten seuraavan kerran hommia. Ja tää olisi seuraavan kerran hommia varmaankin. Tämähän on ihan vitu katastrofi koko homma. Ja sitten vielä niin syksyn viimeisiä, niin pitäisi katsoa nämä polttoainesuodattimet. Ja missähän se täällä takana jossakin on? Hydraulikkasuodatin on ilmeisesti tuolla. Ja en tiedä, missä se on se hydraulikan sitten se mittatikku. En ehtinyt tällä reissulla sitä tutkia. Niin otetaanpa niistä kanssa selvää sitten seuraavalla kerralla. Ja kaikkea tämmöistä. Onhan tässä tätä puuhaa ollut, että yllättävän paljon meni aikaa taas pieniin juttuihin. Ja ennen kaikkea, että löysin sitten, mistä tuo valo oli kiinni. Mutta kiitos, kun katsoit videon. Saa peukuttaa, saa tykätä, saa tilata. Peukutus ja tykkäys on se siis sama asia. Ja kanavan tilaaminen ei maksa mitään. Että kiva kun katsoit ja hei sokko, hei kun keiku. Palataanpa taas seuraavalla videolla johonkin aiheeseen.